Drivelleihin uusi DLC. Täällä on kaksi uutta. Ei kun, Joo. sori. Patent pending. 20 kenttää. Hyvät kategoriat. Mä kuulun Niin, tuohon kyllä, kyllä. ykköskategoriaan. Mennään tämmönen pikainen ekalla kerralla nämä eivät koskaan läpi, mutta taisi mennä läpi, mutta ei Yhdellä riittävästi. tähdellä, että Mutta keep an industry sped up with a catalyst. Jaa, tässä on uusia ominaisuuksia, mistä meillä mitään mutta onko se sitten mitä toi havaintoa. fast forwardi? Ei kun tuolla on fast forwardi, missä mun suti on. Siellä on suti. Ei mitään suti. Tonne tarvitsee ihmisiä. Mistä niitä saa? Tuolta saa 3-9 ihmistä. Tästä ja siitä tosta saa, mutta saa se ei kans. mene tonne miten. Vai menisikö tuosta välistä? Hetkö, pistänkö tonne tutut musiikit taas päälle? Sitten olisi tullut vaikka uusia biisejä. Niin. Tosta ei pääse kääntymään. Pitää, Pakko onks mennä pakko mennä tosta. tän kautta? Periaatteessahan sä saat ensimmäisenä tehty sillä, että sä vedät ihmiset tonne ja sit ton, niin kun, että sä vedät Tosta tän. välistä ei pääse, on pakko vetää tosta. Noho, nyt sen tuli tie jo. Mennään loppuun sitten. Hetkön, tässä on ihmisiä, saa. Onks tonne Ah, pistää? siinäkin on ihmisiä. Onks sinne pistää ihmisiä tosta? Niin, eli sinne jos pistää jotakin, niin sitten tuo lisää toimintaa. 15 tonnia maksaa tommosen avaaminen. Saaks tonne. Mä sanoisin, että pistä toi mylly, toi rengasmylly käyntiin. Mä otan ne ihmisiä sinne ensin. No niin, no vedä täältä ihmiset sinne tuon tullin kautta. Mut tulli tarvitsee renkaita. Niin, mut tullissa on tällä hetkellä 10 rengasta ja ne kuluu koko ajan, että sun kantsiin nyt täyttää ne ihmiset. Niin kun. Ainakin ne ihmiset. Mihinkään suuntaan tästä nyt pitää mennä? Sitten varmaan mennään läpi. Läpi, mut. Niin tota ei sitten laittaa tuohon itse asiassa tota. Vielä. Niin joo, se tarvitsee ihmisiä jossain kohtaa mut lisää. Mutta saat sä tonne, jos pistät, saat sä tonne laitettua ihmisiä. Täältä, jos sä vedät ton tosta. Mä en tiedä, miten toi fast forwardi tossa toimii. Okei, et vielä. Mutta jos ajatellaan. Sinne nyt ihmisiä. Ei kun. No vaikka näinkin. Joo. Kun ne on nyt täynnä. Tänhän saa ihan kohta tehtyä loppuun. Tuo vaatii kirjoja ja. Eli nää pitää yhdistää jossain kohtaa. Niin. Onko se auki tää? Se on ja, auki siellä on, vielä. Siellä on niitä joita jo. Tuosta ihmiset vaan. Se oli vielä auki joo, kun siellä oli tota. Sitten mä luulen, että tänne sä saat tosta ihmiset. Kunhan sulla on massi. Teillä on massikeisareita. Sinne vaan. Kokeillaan laittaa sinne tonne. Vai onks noi auki vaan silloin, kun. Mut eihän se voi olla. Ei se. Katsotaan. Eihän se voi kuin väärin mennä. Niin. Sitä on ne renkaat sillä aikaa menemään. Kun. Nyt sä varmaan saat ton. Okei, ne vaan varppaa tuossa tiuhmin läpi. Miten mä saan kirjattua tuolta tuosta noin ylös? Sä saat sieltä muuten myös ihmisiä sen, silleen, että sulle ei ole tota. Tuohon ei enää saanut. Sitten tuolta. Oi, toi meni kiinni. Täältä ihmisiä vai? Niin. Eikö se nyt kiinni toi meni se? Sitten täältä ihmisiä tonne. Mä taas pistän kirjoja tonne.
No mut sit tulee vaan fast forwardia. No katsotaan mitä tapahtuu. Sit sä saat lisää niinku... Tää rupee tuottaa nopeemmin ja toi rupee tuottaa nopeemmin ja tuolta rupee... Pistä kirjatehtaalle ihmisiä. No ihan en vielä ymmärrä tätä... Kirjatehtaalle ihmisiä, tänne ihmisiä. Ihan vielä ymmärrä mikä tämä... Nopeutusjuttu on. Se piti pitää se 50 minuuttia joo. käynnissä, mutta... Sun pitää sit vielä renkaat tonne. Tonne tarvitsee vielä renkaat, niin puomit kiinni. Onks nää yhdistettävissä? On. On. Mut sun pitää miettiä, että miten sä yhdistät nää tänne. Koska siis sun pitää vedä renkaita tänne konepajalle. Renkaat tulis tosta. Kääntyis tosta. Haluatko sä tehdä tommosen neliristeyksen? Se on melkein pakko tässä ekalla kerralla, koska liikennejumporahan siinä olisi paras, mutta... Tämähän menee ekalla kerralla kuitenkin pieleen. Menee. Nyt ne saa ihmiset ja sitten kulliharkot. Niitä ei saa tosta. Ne saa ehkä täältä jotenkin. Tosta saa kulliharkot sinne kanssa. No. Sieltä saa masinoja ja masinat pitää viedä tohon. Ja tänne. Itse asiassa... Mä vien sinne masinat. Joo, masinat ensin sinne. Mut vien... Älä pistä en vielä. En pistä. Mut rengastehtaalle sit ihmisiä, kunhan toi... Kyllä. Pistää kirjatehtaalle yhdet. Tuolta voidaan pistää noin liikkeelle. Pistäisin 2 tai 3 ihmiset sinne. Noin voi ajaa tonne. En tosta ole saanut ihmisiä kans tonne. Niin. Se ei kyllä taipuusa. Pistä toiset perään vaan. Ja täältä. Tuolta pistän ihmiset. Niin, mutta täältä tonne renkaita tekemään. Sä tarvitset renkaita ihan hirveästi. No mä ajattelin, että renkaita viedä tonne, saadaan nyt masinoita. Nyt tulee törmäys. Saadaan renkaita tota... masinatuotantoa. Oi ei, ei toi ehtii tonne tuon välistä tulla. Toinen. Mä otan taas liian aikaisin nää molemmat tässä. Yhtä aikaa liikkeelle ja tuu toista pikkusen jarruttaa. Sitten rupesin pistää näitä kirjoja tänne, vaikka sen 6 kappaletta, mitä... Niin säilöä sinne. Niin. Mitä sä meinaat tehdä sit, kun sä... Ota nyt tuolla on... Tuonne vielä yhdet... Oh, ne menee, no. Kullit. Sitten tonne. Mä oon tonne noit... Joo, ne on... Toiset renkaat sinne vielä perään. Jep. Mä oon muuttunut vähän nää grafiikat mun mielestä pelissä. Voi olla. Ja sit kun sinne tulee yhdet renkaat vielä... Nyt ihmiset tonne vielä. Ei me mahu enää renkaat, tosta menee kiinni toi portti. Saa nää, ehtiikö toikaa sisään tosta? Ehti justiinsa. Ei ehtinyt. Jaha. Miten mä saan tänne ihmisiä? Ja kun tää tekee renkaat. Niin. Sen takia sun pitää syöttää sinne niinku sun... On se, että sä syötät tonne vaan ihmisiä. Niinku silloin kun toi portti on auki, niin sit sä vaan syötät sinne ihmisiä. No sä oot tuoneet yhdet renkaat. Tai siis yhden... Joo. Toinen perään. Ja 3. perää. No tässä on meillä 5-6 junaa. Nyt ei välttämättä... Nyt en tiedä riittääkö toi. Selvä yksi. Ei ollu. Ei ollu.
No voi että. No Sasse. Sähän saat tästä ihmisiä tonne. Mut haluatko niitä renkaa sinne ihmisiä tässä kohtaa vielä? No sit nää kaikki asiat tapahtuis niinku... Niin. Mä en ihan ymmärrän tän... Vielä tän... Se nopeuttaa kaikkea. Kaikkea missä on nämä... Tuolta perään. Ei kaks antais mennä yhteen vaunuun. Niin. Noin. Nyt pistetään tuolta menemään... kahdet koneet tonne. Ja sit korjaa se sun yks engine, juna. Ei, ei pysäytä! Nonni. Tätähän saas tehtyä kans niitä ihmisiä tonne. Miksi mä jätän tota kautta niitä ihmisiä? En mä tiedä. Korjaa se moottori. Toiseksi kyllä. Maksu enemmän, eikö se 5 tonnia läskä se korjaaminen? Olisi voinut tuota syöttää nuo ihmiset tonne. Mä ajattelin, että vähän tyhmiä. Ehkä. Nyt on sen verran massia, että voidaan tosta tehdä. Tuo pitää tuoda koneita, että pitää kääntyä molempiin suuntiin. Joo. Se ei tule kääntymään nätisti molempiin suuntiin, mutta... Käännä. Niin, no joo. Tartteeks, paljonko insinöörejä tarttee? Ei yhteensä? Yhtä. Tonne tarttee 6. Eli niitä tarttee vaan 6. Eli... kolmannet sinne. Sit sinne ei tarvitse enempää insinöörejä. Eli tää sitten... Sittenkin ei, tarvitse... sinne tulee vaan ihmisiä. Voisin pistää tonne ehkä lisää. Mikä nyt on jälkeen tosta? Sä tarvitset sinne kuitenkin ne 6. Mihin ne menee? Tonne menee renkaat. Eikä menee renkaat tuohon porttia aukeaa, mutta... Sitten vaihda se ja se. Ja toinen perään. No jännä, että meneekö just tuot mennä toista. Mä luulen, että täältä saa mennä vedettyä silloilla. No ehtii tuo mennä just tosta välissä. Toi ehtii, mutta tämä ei. Eikö se mene tänne? Se menee tonne. Se ehti mennä. Mihin se menee? Anne näin. Ei kun niin. Mä en tiedä kuinka paljon koneita tarvitaan, mutta tota... No tänne tarvitsee, jos tänne tarvitsee 6 insinööriä, niin sinne tarvitsee 6 konetta. Olisiko kirjat tossa nyt liikkeelle? Mä oon aika varma, että tohon saa sillan ja tänne saa sillan silleen, että sä saat... Kirjat vedettyy myös sitä kautta. Jostain tosta vedettyy sitten. Täytyy tulla siitä. Tää... Meisikö tosta? Siitä taitaa mennä. Kääntyykö toi tonne? Kääntyy. Mä olen varma, että ei käänny, mutta... Täältä sit tulee nää varmaan ensin. Eli käännä toi. Sit voisit viedä sen viimeisen koneen. Tuonne kaupunkiin. Nyt menee 2 väkisin. Niin menee.
Tätä on saastu viety insinöörille. Ei sit se, no joo. Ois mennyt upgradeata nää vehkeet. Ois. Nyt jos oot nopea, niin sinne, ei, et, ei, ei, se menee ihan välttämättä. Menee. Ja nyt ei kansi enää pistää sinne tonne, koska tässä tää on nyt. Me upgradeaan nää koneet kuitenkin. No onks sulla rahaa upgradeata kaikki? 50 tonnia melkein. Toi menee väärään. No se meni väärään. Sai mennä väärään. Sai. Käännä toi. Ja pysäytä joku. Koko ajan junat liikkuu. Tonne vois pistää kans porukkaa, mut kirjoja sä tarvitset paljon, sä tarvitset tännekin 6 kirjaa. Tonne pitää vielä kullia. Pitää. Toi meni väärä. Ei kun ei mennytkään, se meni ihan. Sä voit vielä sinne kullit nyt tässä kohtaa. Pistä nämä tonne kaupunkiin. Mene yksi hukkaa. No, voi voi. Se koneet ei viety tonne, missä sulla on 4 noita. En mene sinne. Koska nyt se on yhdet koneet vain. Toi tonne. Tuosta ihmisiä perään sinne. Toinen satsi. Äntyyteen nyt. Sen tälleen kun vuorotellen, niin sitten tulee tota... Pistä tonne tehtaalle ihmiset. Täältä. Eiku tuolla oli kirjoja, eikö ollu? Joo. Tää tonne menemään, että ihmiset. Sped up ei aina kattoo. Mä nyt päivitin tosta yhä. Junani pitää muistaa päivittää loput junat. Joo. Muuten käy silleen, että nämä uudemmat junat ottaa kiinni ne vanhat. Mut siis sun täytyy tehdä näitä nyt yksi. Alin. Ei silloin väliä, tehdään niitä niin paljon kuin tulee. Pistä tonne, menee nyt yksi satsi. Satsi mitä? Koneet, siis näitä. Ja sit sun pitää saada sinne renkaita. Ja nyt upgradea se viimeinen juna tai tulee... Tuolla olisi noita. Mikä kuka tarvitsee näitä? Ei, että kuka tarvitsee niitä vielä. Mut sinne tarvitaan yhdet vielä. Eli sinne yhdet ihmiset. Ihan sama mistä. Renkulatehtaat. Välissä tuosta juoksi. Tonne junat. Ja sit sieltä renkaat tota tänne. Joo joo, mut ei voi pistää renkaa tänne, kun on portti auki. Yhdessä se saman tien parkin renkaat. Avaat sä ton uraanitehtaan. Uraani halkeaa. Noin päin. Fuck, ehtiiköhän toi mennä tosta vielä. Ehkä se ehtii mennä siitä. Nyt pitää saada 9. Ei ehdi. Ehti. Ei ehtinyt, kun se on täällä se... Aika perse, että se niinku päästään sisälle sen, mutta... Pistä. Korjaa. Juna. Perse, että se vaatii sen tonne tota... Nyt täältä, heti kun tulee ykkönen. Nyt! Ja sit sinne 6 noita. Nyt vielä kun 4 tuolla jonossa. Joo. Voit pistää sieltä, ne tulee, ja sit tuolta yksi satsi sinne. Voit pistää vielä. Ei niin, mut sitten. Tällä välin uraanitehtaalle ihmisiä. Mikä oli uraanitehas? Tuonne. Pallo.
No. Tonne kullia. Ja yhdet ihmiset sit sinne uraanitehtaalle. Tältä puolta ihmiset perään mieluummin. Joo, mut uraanitehtaalle. Ja jos sulla ei ole mitään sen jälkeen mitään muuta, niin kirjatehtaalle vielä, koska tänne tulee 6 kirjaa ja tonne tulee jotain isoja määriä kirjoja. Joku meni pieleen. 16 minuuttia. Eiku 10, 18 minuuttia. Eiku mikä? Varmaan 13. 13 varmaan. Umpeen meni. Mitäs tänne tarvitaan? Täällä on insinöörit sitten. No ne on valmiina. Tonne 4 kirjaa. Tänne tulee 6 kirjaa. Eli 10 kirjaa vielä pitää saada lisää. Mut jos sulle ei ole taas muuta, niin näitä voisi ajaa tänne. Otahan nyt. Et sä tarvitse mitään muuta enää. Et sä tarvitse noita enää. Koneita. Voitko varmaan, että ne ei tule jossain kohtaa? Kyllä se rahaa saa ainakin. No rahaa saa, mutta niinku... nyt sun katsii ruveta pistää tänne ihmisiä, koska noit tulee ihan sika hitaasti. No eipä tässä parhaampaan tuskin päästä 19 minuuttiin. Kyllä, kyllä. Emme saa varmaan yhtään tähteä tässä. Mikä toi on? No se on tehty toi. 100 goodsia. Joo. Ingenöörit voi pistää niin liikkeelle. Voi. Ingenjöörit. Pistä kirjatehtaalle ihmisiä. Ja sit voi tosta ajaa siitä. Tohon suuntaan. Munaskut on tällä pakko kiertää tota kautta, ellei tästä tee jotain tollasta. Kannattaako? Ei. Miksei kannata? Mut sä voit vetää tuolta. Niin, sit pitää pistää noita... Sä voisit ehkä yrittää vetää kirjoja tänne. No kirjatkin tulee tätä kautta paremmin, paitsi ei tuule tossa. Munaskut, no kirjatkin menee tuonne, mutta sinne ei mene vielä kirjat sinne. Niin. Sitten toinen satsi kirjoi. Ja sitten yksi satsi ihmisiä sinne. Toi menee tuonne ja sitten se vaihdetaan tuosta toisinpäin. Teitä kyllä... Nämähän on tulossa tänne. Nämä pallot. No se varmasti menee tähän. On, koska tässä oli ennen ne kolmiot tässä kohtaa, mitkä meni tänne. No voi tänne. Rupsu. Pistä ne sinne, joo. Eteenpäin. Mä menin jo väärään. Niin ne kirjat oli matkalla tonne. Nyt tää meni blörilleksi, kun toi tulee tuolta takaisin. Niin... Ei, kun se meni tonne sisään. Ei, oli ne sittenkin oikeaan paikkaan. No niin. Sori. Sitten täytää kirjaa ihmisiä. Ei, kun noita pitää täytää. Ei, kun sieltä tulee. Kato, kun se, että noi tulee niin saatanan hitaasti. Eipä kiroilla. Anteeksi. Niin sinne vaan... Kirja-ihmisiä niin kun... olisi tarvinnut mihinkään, kun me tarvitaan tonne kirjat, ihmiset tonne noin, tonne nopeutustehtaalle. Mut sun täytyy lopuksi vetää tonne 4 ihmistä. Kyllä, kyllä, niin mutta kirjaa. Jos tähän tulee hitaasti, niin pitää saada täytettyä ne. Tosin meitä kuinka paljon näitä munia tarvitaan vielä. 6. Niin on, että oot sä kyllä... Et sulla on siellä kaikki ihmiset, mut sulla ei vaan oo niinku... Ei joo, ei. Tarttet sä, et tarvitse nopeutusta? Tässä se nopeutus tulee nyt. Ei kun siis noita renkuloita. Kirjojakin on oikein määrä. Otetaan noin munat tuolta nyt vaan. Munat liikkeelle. Mä en tiedä, voiko noin munat mennä silleen, että ne voi mennä kumpaan tahansa noista. Sekin voi olla, mutta ei tämä kyllä käy näitä nopeuttavan hommaa. Ei se sitä hommaa nopeuta, mutta jotain muuta hommaa se nopeuttaa. Eikö se pitänyt
Onko se tämä vaan, miten nopeuttaa tämän? Eikö siis kaikki näitä, missä on tämä niin fast ruo. Forward-merkki, niin kaikki nämä nopeutuu. Tässä on munakin nopeutunut. Kyllä se nopeutuu. Usko pois, se nopeutuu. Ei sinne tarvitse yhtään lisää ihmisiä. Siellä on kaikki ihmiset, jotka sä tarvitset sinne vaan nopeutta. No toi meni väärään paikkaan. Eli ensi kerralla kun pelataan, niin tietää, että toi pitää avata heti, että sinne saa ihmisiä, ettei tällä tarvitse tässä nyt odottaa. No yksi tähti saa. Kaksi tähteä saattaa tulla. Niin kun ei tarvitse putkeen olla tuon päällä. Tuon. Ei, kun yhteensä. Sitten pistäisin sinne kirjatehtaalle seuraavaksi yhdet ihmiset. Miksi? Mä täytän kuin neljät kirjat. Niin, mut kun se, että tämän jälkeen, kun jos sä otat yhdet kirjat pois, niin sen jälkeen sulla on se neljä kirjaa. En mä tarvitse niitä kirjoja enää, koska tää tulee täyteen. Aha, tulee no toikin kolme. Tulee täyteen ihan kohta. Noni, se tuli täyteen. Ne? Ei oo vielä. Jaa, mitäs tosta ne menee kirjat tonne niin. Sitten perään ja sitten tydydydydydydyps. Siitä se olikin valmis. Niin. Eihän oo missään enää, ei. Saaks pelaa seuraavan? Mistä hän opetti tämän pelin? Onko se tupla vielä? Ei, kun se oli nämä numerot täällä ennen. Ei, kun se oli tätä alhaalta. Kaksi tähteä. Jee! Ei nyt kauhean mairitteleva, mutta oli kuitenkin.